No niin, tervetuloa taas Minecraftin pariin. Päivä on tuloillaan. Ajattelin, että nyt tehdään tonne puuhun itsellemme majaa. Ja kun eräs pyysi kommenteissa, että pitää tehdä Keijolle muistomerkki, älkää kysyykö edes kuka se Keijo on, en tiedä. No se on varmaan Keijo. Siinä on Keijon muistomerkki. Noin, se on valmis. Jotenpa joo, puuhun kiivetään. Ehkä pitäisi tuosta kato pois. Että päätän tänne. Noin, nyt on parempi. Nyt tuohon. Nyt päästiin puun päälle. Tuolla viidakko jatkuu. Hieman lagittaa, kun se generoi pitää lisää maailmaa, kun en ole ennen tässä suunnassa ollut. Joo, tehdäänpäs tähän alustaa jo sille majalle. No. Tuosta pois. Ja no tuo kelpaa näin aluksi. Tai no, laitetaan nyt loputkin tähän suunnilleen. No, tuohon ei oikeastaan vielä kannata laittaa. Muualle melkein pystyykin jo laittamaan. Ja joo. Tuosta noin. Nyt mennään takaisin alas. Ja joo, siellä ironia jo tulossa mukavasti. Nyt voidaan tehdä itsellemme jo armorit itsellemme tästä näin. Rautahousut. Ja kypärä. Ja rintapanssari. Näin. Tuohon noin. Tehdään sitä vielä miekkakin kaupan päälle. Tikkuja. Noin. Oho. 2 riittää aluksi. Noin. Lisää soihtuja hieman. Siitä tulee 1 täkki. Noin. Ja vielä on koaleakin jäljellä. Ja joo. Mennäänpäs tutkimaan se yksi luola siellä alhaalla. Jossa viimeksi näkyi laavaa. Tai no minä sillä oikeasti jo kyllä kävinkin kerran. Valaisin sitä hieman. Ei sillä pahemmin ollut mobeja, vaan mennäänpäs nyt kuitenkin katsomaan. Minä sieltä joka paikkaa vielä tarkastanut nimittäin. Missä se nyt olikaan se paikka? Menikö minä jo ohi? Saatoin mennä itse asiassa. Bedrockin asti jo todellakin kaivoin. Joo. Ja täältähän se meni, joo. Täältä näin. Aika iso paikka tämä luola on. Tämä on ainakin kohtalaisen iso. Täältä tosta. Oi, siellä on creeper. Creeper!
Ai, monta creeperia. Mitä? 3 creeperia ja skeleton. Oi, ai, ammu sitä. Joo, sellas. Painukaa hiiteen siltä. Oi, et räjää, ai. Et tule tänne. Oi. Mitä? Skeleton ampui sitä ja... Siellä on toinen creeperi. Mene pois! Panchai! Noin. Pitääkin käydä muuten valaisemassa tuo luola sieltä näköjään pukkaa kaiken maailman ökömöllejä tulemaan. Mitenkäs iso paikka tämä on? Graveli on ainakin zombi. Ironia on lisää, nyt en jaksa sitä ottaa. Jaa. Täältä näkyy valoa, päivän valoa, mielenkiintoista. Ai, sillä on spawneri. Tämäpä mukava yllätys. Kenet on spawneri? No. Sehän kelpaa. Et ammuskele siellä. Tämä on aika iso paikka sittenkin. Mitenkäs me tuo nyt, meillä kun ei ole jouseja, jousta. Jahas. Entäs jos joopa? Ui. Hehehe. Urpo skeleton. Ui. Oi! Hähä, et osu sieltä. Hehe, tiput alas. Ui! Ai! Ei noin saa tehdä! Odotan, että hiilaa. Tuo saattaa olla aika ongelmallinen valaistava. Melkein pääsin valaisemaan jo tuon paikan. Ai! Todella mielenkiintoisessa paikassa tuo spawneri, hui. Tuossa nätti naamas tänne skeleton. Taisteluun! 4 skeletonia vastaan minä. Minä voitan. Mitäs arkuista löytyy? Leipää, gunpowderia. Sieltä saa lankoja jousei pyssyyn. Mielenkiintoinen paikka. Skeleton spawnille. Siellä on creeper ja skeleton. Aika iso paikka. Jaapa. Juupa. Oi, se riitti ampua minua. Oi. Huti. Tää mutta kaikki huti. Oho. Se oli jännää. Ja nyt mennään tutkimaan muita paikkoja. Vaikkapa. Tänne näin. Ai. Täällä oli laavaa todellakin ja... mistäs me meneisimme alas? No, tehdäänpäs vaikka tämmöinen pikku trikki tästä. Noin. Siinä on vettä, jos syttyy. Tulee ja luola ääniä kuuluu ja zombi örinää, kultaa. Otetaan se kulta vaikka nyt talteen. Ainakaan ei sitä saa tällä pikillä. No sen voi ottaa myöhemmin, ei se nyt niin tärkeä tuo